Valmista, eli Karjalainen, Ahopelta, Ikonen, Virtanen ja Nousiainen. Niitä oli meinaa joskus, koska minia oli. Täällä on nyt yhden minin vaan. Taskuparkissa määty, mutta se pääsee jatkoon kärjessä, siis 202 numerolla Iivo Ikonen. Iivo on kotipaikkaan Ylivieskan kautta Helsinki tukemassa Lassi Putki Oy Helsingistä, Nivalan autoasennusosakeyhtiö Nivalasta, Safari Varaosa Ylivieskasta, Misetek Nivalasta, K&K Vesi- ja kiinteistötekniikka Oy Nivalasta ja Myllypuk Oy Nivalasta. Kakkospaikalla on Pieksämäen Pere, eli Kari Karjalainen. Kolmas paikalla tulee 190 euroa Asia-Hopelu. Lähtäristä tukemassa toimintaan toistaiseksi oman avunteista, eli siellä on tilaa tarjoille Ahopelu-palusta. Jollain mainetta Ahopelu-alle tarjoilee muuttoruisuun eri muotoja ja myös salibändiä. Kärjessä tilanne muuttumaton, kolmikko menee täällä jo nelos-vitospisteen välissä. Nelospaikalla tulee täällä sitten numero 204, eli Sami Nousiainen, hänen perässään pyörähtänyt 203 numerolla Matti Virtanen. Ikonen kääntää sieltä jo kohti niin sanottua maalimutkaa, siitä sitten pedaali syväasento, eli lähtövoittoja huomiselle. Ikonen välieriin menee 192 numerolla Karjalainen, ja niin ikään välieriin jatkaa 199 numerolla Anssi Ahopelu.